Suomen toiseksi pohjoisimmassa kaupungissa Rovaniemellä opiskelevalla Anna-Mari Rytkösellä on edessään haasteellinen tehtävä. Lapin yliopiston taiteiden tiedekunnassa tekstiili- ja vaatetussuunnittelua opiskeleva Anna-Mari suunnittelee puvustusta Tiaisen kylässä sijaitsevan Korvalan Kestikievarin matkailuprojektin käyttöön yli 100 vuotta vanhojen mallien mukaan. Varsinaisia asusteita niin hyvin vähän, eli se rajoittuu enemmän tuommoisiin jalkineisiin. Joo. Tässä on miesten housut. On niitä muutama, mutta hyvin vähän on miesten. Pellava palttina, polvipituiset housut, taskut, sivusalmeen yhteen, vapaa-taskuhaltio. Pöykkölän kotiseutumuseossa Anna-Mari perehtyy 1800-luvun pukeutumistapoihin. Kotiseutuyhdistys Totto ry:n ylläpitämästä museosta löytyy tietoa paitsi esineistä, myös niiden alkuperästä ja paikallisista nimityksistä. Tutkimansa perinnekirjallisuuden, perunkirjojen ja museon kokoelmista koottujen kirjaluetteloiden lisäksi Anna-Mari pääsee nyt tutkimaan myös alkuperäisiä pukuja ja asusteita Kotiseutumuseon talonmiehenä toimivan Risto Kinnusen avustuksella. Pöykkölästä löytyykin vinkkejä vaikkapa entisaikaisten alushameiden eli potevien väreistä, raitamalleista, materiaaleista sekä vaatteiden erityisistä ompelurakenteista, joihin maallikko ei välttämättä osaisi kiinnittää huomiota. Mielikuvat aikamatkalaisten vaatetuksesta alkavat hahmottua luonnoksiksi. 130 vuotta sitten ikuistetut kasvot seuraavat Anna-Marin työtä valokopioista, joihin hän vertaa luonnoksiaan tämän tästä. Tehtävänä ei kuitenkaan ole kopioida tarkasti 1800-luvun vaatteita, vaan yhdistellä ja soveltaa vuosisadan vaikutteita. Anna-Mari luo jokaiselle Kestikievarin työntekijälle oman ajan tunnelmaa henkivän asun. Tiaisen kylään matkataan noin 60 kilometriä Rovaniemeltä pohjoiseen Namman alueelle napapiirin yli. Korvalan Kestikievaria kutsutaan Lapin vanhimmaksi matkailuyritykseksi, sillä se on perustettu jo 1800-luvun lopulla. Jaana ja Seppo Näsin omistaman Korvalan Kestikievarin pirtissä on meneillään kyläkokous, jossa suunnitellaan Korvalan perinnejoulua, joka ylittäisi matkailijoiden toiveet tänäkin vuonna. Eli varmaan kaikki sitten lähtee siltä pohjalta, että meidän täytyy tehdä se aikamatka sinne 1800-luvulle. Ja tämä puvustuksen ajatushan olikin se, että myös nämä matkalaiset sekä me kyläläiset täällä näin, niin tehdä se aikamatka sinne 1800-luvulle. Pirttiin kokoontuneet kyläläiset ja yhteistyökumppanit pääsevät nyt ensimmäistä kertaa tutustumaan Anna-Marin suunnittelemiin pukuihin, joissa he muutaman kuukauden kuluttua vastaanottavat Lapin eksotiikkaa hakevat elämysmatkailijat. Vaatekaapista löytyy vielä 20 vuotta vanhojakin vaatteita ja on sitten niitä eilen ostettuja. Perinnejoulun tapahtumia suunnitellaan ja tehtäviä jaetaan Jaana Viksnäsin johdolla. Projektia työstetään myös pienryhmissä laatukäsikirjan ja vastuuhenkilön valvomana. Perinnejoulun matkailijat viettävät Korvalassa vain yhden päivän, joten varaa virheisiin ei ole. Ja meillä on sitten jokaisella ryhmällä ollut tämmöinen laatukäsikirja, joka on käyty läpi. Eli tässä on vähän yritetty ennakoida aina tätä. Erityisesti käsityötaitoisia tarvitaan. Anna-Marin suunnittelemia asukokonaisuuksia tullaan valmistamaan yli 30 kappaletta. Ja sitten eteenpäin, mutta kuitenkin se on noin. Valmistelut kokoavat yhteen koko Tiaisen kylän. Työsarkaa riittää kaikille. Vaikka nappien ompelusta kelkkareittien ajoon. Onko kysymyksiä? Siinä on niin paljon sellaisia käsiompelujuttuja, nappia ja nappien ompelua ja sitä silittämistä ja kopikakankaita ja kaikkien tämmöisten silittämisiä ja muuta.
että kyllä varmasti apureitakin olisi tarpeen, että niin kyllä siinä, kun esimerkiksi kokin takki me laskimme 56 nappia ja napureita 2 takkiin pitää olla. Niin jos kaikki on yhtä työläjää, niin varmasti on sitten napin ja reijän tekemistä, mutta toivottavasti ei ole yhtä monta reikää muissa vaatteissa. Alue kovin iso järvi jossakin. Niin se kai. Se on noin vanhemmin. Joo. Puvuston suunnittelu on osa Anna-Marin maisteriopintoja tekstiili- ja vaatetussuunnittelun laitoksella. Tutkimus- ja tuotekehityshankkeesta Lapin Lumo tekstiileissä ja vaatteissa hän sai hyödyllistä tietotaitoa ja avustuksen prototyyppien tekoon. Alavara siihen. Ja sitten tässä on takakappale. Ja siellä on hiha. Joo. Ja tässä on nyt sitten vuorinkaava ja vatiini on sama. Joo. Ja vatiinista otetaan sitten täältä tämä palanen pois. Eli Joo. sinne kainaloon ei tarvitse liian paljon jäädä sitä. Miesten vaatteiden kaavoituksen toteutti Kirsti Kinnunen Anna-Marin suunnitelmien pohjalta. Ja täällä on sitten tämmöiset syötöksen merkit, eli toi vuorinkaavasta. Lehtori Leena Maakaselta Anna-Mari haki viime hetken ompeluvinkkejä. Päällysvaatteiden paksujen, pakkasta pitävien kankaiden ompelussa olikin tehtävää, jotta ne olisivat paitsi näyttäviä, myös käytännöllisiä. Eli tämä kannattaa ulottua ihan tähän alavaralle. Joo, kyllä. Joo, niin me olisi ajatellut. Ja täällä ylhäällä, kun sulla kaulus tulee, niin tuleeko tähän sitten mitään niin kuin nappia sun? Ei tullut päälle päin ollenkaan, kun se Eli kaada tämä sitten niin ylös kuin saa. Aikamatkalaisten asusteita valmistetaan alusta alkaen käsin. Korvalan lähellä Tiaisen koululla tekstiiliartenomi Katri Piittisjärvi tuo nykypäivään 1800-luvun alun mallin mukaista raitakangasta, josta Korvalan naisväelle pian ommellaan hameita. Ohuesta langasta kudottua kangasta valmistuu tiuhaan tahtiin kangaspuilla. Samaan tapaan myös peräpohjalaiset naiset esittelivät käsityötaitojaan 1800-luvulla. Elämysmatkailijoiden tuloon on vielä pari kuukautta aikaa. Anna-Marin suunnitelmat ovat nyt kaavoina ja kankaina Korvalan pirtin yläkerrassa. Tässä on tämän saumurihomman siihen, kun se tulee vegan kokin housuja, niin kokilla täytyy olla 2 passasta ja heti, että jos sitten menee se likaiseksi, niin saa vaihtaa. Osa puvuista valmistetaan käsinkudotuista villakankaista, osa taas nykyaikaisista, helppohoitoisista materiaaleista. Historialliset puvut syntyvät saumurien ja singerien hurinassa Marketta Näsin, Sylvi Möllärin ja Asta Krupulan käsissä. Naiset leikkaavat, harsivat, ompelevat ja silittävät usein aamujen tunneille.
hyvin ne näytti istuvan, mutta vähän Pekka ihmetteli sitä nappisysteemiä, että miten hän nappien kanssa se leviää, mutta sitä ei ollut siihen aikaan ollut niitä vetoketjuja torssuilla. Kuinka ajettiin nappeja laittaa. Korvalan Kestikievarin tapahtumat ovat herättäneet mielenkiintoa tiedotusvälineissä ja joulukuun alussa järjestetään Kievarin pirtissä lehdistötilaisuus. Anna-Marin ja ompelijoiden urakka on ohi ja työn lopputulokset ovat huomion keskipisteen. Moni pukee asunsa ensi kertaa ylle astuessaan kameroiden eteen. Todellinen koetus on kuitenkin vielä edessä. Parin viikon päästä vastaan otetaan matkailijat ja vasta silloin pukujen toimivuus todetaan. Perinteistä joulua järjestämässä ja juhlaa, niin kokillakin on juhlavat napit. Sitten naisilla on myös tämä kaustanatakki ja 3 eri värissä, koska saatiin nämä signaalivärit sitten matkaajat tunnistaa oman oppaansa näiden signaalien mukaisesti. Sylvi on tuossa kesänavetan kuuman mehun tarjoilussa ja hänellä on tummaa sen takia, että siellä ollaan tulen kanssa tekemisissä, voi tulla nokeaa ja muuta, niin sitten on värit vähän tummemmat. Ja Heli on nyt sitten puuraamassa, mutta näin nähdään myös, että hame toimii myös, kun on siunattussa tilassa. 3 päivän päästä synnytystä. Paitsi puvuista, tilaisuudessa keskustellaan myös Korvalan Kestikievarin toiminnasta. Jaana ja Seppo Näsi esittelevät suunnitelmia perinnejoulusta ja Tarja Tammia Lapin yliopiston täydennyskoulutuskeskuksesta kertoo EU-rahoitteisesta Resite 2-ohjelmasta, johon Nammankylien projektikin kuuluu. Tiaisen kylä on tosissaan on yksi pilottikylä ja tavoitteena on tämmöisten pienten ja syrjäisten alueiden kylien kehittäminen ja siellä tulee myöskin sitten tietenkin matkailu mukaan sitten. Mitenkä minä vaan jalattelen? Mulla on sitä sukkalattavaa. No, tiedä vaikka näin. Lehtiin kuvataankin Oppivat kylät -projektin tavoitteita toteuttava esimerkki. Matkailuhankkeen virkistämä kyläyhteisö, jossa kädentaidot ja arvokas kulttuuriperintö ovat heräämässä uusiin mahdollisuuksiin ja uuteen vuosituhanteen. Seitsemän valmista asukokonaisuutta käy vielä Rovaniemellä osana Lumon tulet -näyttelyä. Anna-Marin puvut ovatkin hyvä esimerkki Lumo-projektista. Hän on onnistunut yhdistämään perinteen ja nykypäivän käytettävyyden sekä pukumalleissa että materiaalivalinnoissa. Monet perinteisistä puvuista olisivatkin hyödyllisiä arkikäytössä edelleen. Rovaniemen lentoasemalla on vuoden vilkkain päivä. Monet matkustajat saavat ensikosketuksensa lumeen ja jäähän aseman pihalla ja myös Korvalan perinnejouluun, sillä Anna-Marin suunnittelemiin pukuihin sonnustautuneet oppaat ovat vastassa kentällä. Korvalan Kestikievarin yhteydessä toimii Oravala, pieni käsityömyymälä, jossa vielä valmistellaan jouluisia tuotteita matkailijoita varten.
Anna-Marin suunnittelemiin asuihin pukeutuneiden kyläläisten käsissä pakataan tänään monta jouluista kääröä kotiin vietäväksi. Perinnematkailua pidetään kestävän kehityksen merkkinä. Perinteistä tuotteistaminen onkin tällä hetkellä muodikas osa elämysmatkoja, mutta myös keino säilyttää suomalaista ja lappilaista käsityökulttuuria. Tähän Anna-Marin vaatetussuunnittelukin tähtää tunnelmallisuuden lisäksi. Pikkukaupan hyllyille on kerätty lappilaista eksotiikkaa ja jouluista tunnelmaa henkiviä esineitä, mutta myös kylän naisten käsityönä valmistavia kodinkoristeita sekä käyttöesineitä esimerkiksi poppanasta, villasta ja puusta. Montako oli niitä? 7 on näitä kassia. Mä luulen, että se tulee riittää. No lapset ainakin oli niin väsyneet. No kun nohan on jo 5 lähtenyt tänä aamuna englannin aikaan, niin tänne. Kievarin pirtissä on ahkeroitu aamusta asti. Pirtin saleissa tarjoillaan illalla jouluisia peräpohjalaisia perinneruokia noin 130 elämysmatkaajalle. Keittiöaskareiden keskellä Kievarin kokki Pekka Luukkonen pukeutuu eurooppalaisia vaikutteita yhdistelevään kokinpukuun arvovaltaa ilmentävine hattuineen. Pukumalli on säilynyt samanlaisena vuosisatoja. Nykyään se vain ommellaan elintarvikelainsäädännön pykälät täyttävästä työvaatekankaasta. Minkä se tuli se silli sitten? Pekka puhelimessa. No terve. Jaha, missä ryhmissä ne on? Eri ryhmissä. Otahanko vielä vähän kylään täältä jostakin? Joo, eli Heidin ryhmässä oli 1 pyörätuoli. Pirtin yläkerrassa vaatepinot odottavat pukiaansa. Miesväen valmistellessa hevosia, poroja ja moottorikelkkoja illan rientoihin naiset viimeistelevät pukeutumistaan juhlasalissa. Leningin koristeeksi sidotaan juhlallinen huivi, joita naiset 1800-luvun peräpohjolassa saattoivat ostaa kierteleviltä venäläisiltä kauppiailta. Ei se ihan hyvä ole. Ei, se pitää vähän riiputtaa. Kerran huivin saatuaan naiset sitten säilyttivät ne visusti aarteenaan. Puvun hihat mukailevat vuosisadan lopun koristeellisia pussihihoja ja kankaat harvinaista kamelinkarvakangasta, jota ompelutettiin kiertävien räätälien ja kotiompelijoiden uusilla ompelukoneilla. Joo, tukkahan se on. Ei tässä kuulkaa ottaa sinne myydä. On riittävän. Hyvä väri niin. Kyllä se on joo, ei ainakaan laittaa. Elämysmatkailijat saapuvat viettämään Korvalan perinnejoulua parin tunnin kuluttua. Jaana Viksnäsi organisoi kylän miesten kanssa jäälyhtyjen sijoittelua, sillä talvisessa Korvalassa eivät katulamput loista. Iltahämärä laskeutuu 4 aikaan. Mikä oli se sytytyshomma nyt sitten? Joo, jos sulla on, kun sä pääset nyt, kaikki hevosreittiä pitkin voit laittaa nyt jo palaa. Kievarin emännän Anna-Mari on pukenut verasta ommeltuun tupukkatakkiin. 1800-luvulla säätyläiset ostivat harvinaisia kankaita, kuten samettia, kiertäviltä kauppiailta. Okei, hyvä päivä teille. Samoin. Matkailijoille järjestetään poro- ja hevosajelua Lammen jäällä ja ympäröivissä metsissä.
20 asteen pakkassa hevoset pidetään vielä tallissa, mutta reet on ajettu valmiiksi lähtöasemiin. Lammen rannalle Pukinpirtin ja Kesänavaitan naiset ovat kattaneet jäästä rakennetun pöydän, jossa kuumat juomat odottavat matkailijoita. Bussien saavuttua lentoasemalta perinnematkaajat puetaan kelkkahaalareihin ja pipoihin. 22 pakkasastetta voi olla monelle kova paikka, mutta kylmyys hellittää pannukahvilla Kesänavaitan vieressä. Lapset ja vanhemmatkin oppivat heti lumileikkien taidon. Korvalan isännän Seppo Näsin sortuuttitakkiin on saatu vaikutteita 1700-luvulta asepuvun takista. Sortuuttia voitiin käyttää juhlissa tai verasta ommeltuna ulkotakkina. Matkailijoille tarjotaan Korvalassa mahdollisuus ajaa moottorikelkalla, poroilla tai hevoskyydillä, ja he pääsevät myös koiravaljakon vauhtiin. Pukin ja tonttujen tapaamisen lisäksi voi kokeilla hiihtämistä, pilkkimistä tai vaikka mäenlaskua. Heidät myös kastetaan napapiirin kävijöiksi juhlallisessa seremoniassa. Anna-Marin suunnittelemat aikamatkalaisten puvut tuovat 1800-luvun takaisin Korvalan joulunviettoon. Perinnematkailijat saavat nähdä häivähdyksen historiaa, jossa kyläläisten perinteiset elinkeinot, peräpohjalaisuus ja saamelaisuus yhdistyvät nykyajan mahdollisuuksiin ainutlaatuisella tavalla.